niin kuin rajoitteita ei saisi tulla ehkä ihan liian paljon siihen politiikkaan. Mitä te olette valmiita sitten tekemään tämän asian eteen EU:ssa? Itse asiassa aina kun EU:ssa, niin kuin viime vuosina ollaan paljon käsitelty energiapolitiikkaan liittyviä asioita, ilmastopolitiikkaan, hiilinieluihin tai biodiversiteettiin, nämä kaikkihan koskettaa aina metsiä. Ja me EPP-ryhmässä pidetään tärkeänä siitä, että metsäpolitiikasta pitää jatkossakin päättää kansallisella tasolla, koska niin kuin me nähdään, niin olosuhteet vaihtelee tosi paljon eri EU-maissa, eikä voida ajatella, että kaikille määriteltäisiin jotenkin tiukasti samat säännöt. Ja me halutaan ennen kaikkea myös se, että on kansallista joustavuutta, mutta se, että ennen kaikkea metsän omistajalla itsellään on se päätösvalta, että miten hän haluaa metsiään hoitaa kestävällä tavalla. Toit itsekin esiin sen, että teidän suku on näillä mailla ollut yli 400 vuotta. Ja teillä on se paras tietämys täällä, että mikä täältä on luonnon kannalta kestävää toimintaa, miten myös